Koskipuisto. Keskustori.
Antiikin tori. Päätepysäkki. Ihan hyvät matkustajat. Olemme päätepysäkillä. Vaunu jatkaa kääntöraiteen. Pyydän teitä poistumaan vaunusta käynnän ajaksi. Kiitos. Niin tällä matkalla nyt. Mä muistan, kun se aukesi just silloin, kun meillä se synttäriviikon loppu oli lokakuussa. Joo. Joo, ja silloin oli jossain puhetta siitä, että joo, siellä joku rockibaari kauan. Tästä oikein käy katsastaa. Sama. Siellä on Mikko Alatalo tänään keikalla. Joo, ei. Silloin ei mennä. Me mennään vaan tässä. Joo, siinähän oli ihan nyt on kuvassa ei siinähän on ihan meikä. Siellä on melkein joka viikolla puhuttu just jotain moikkaa siinä. No viimeiset 3 viikolla ollut töissä. Justiinsa kattelissa tunteja, niin tammikuussa mulla on melkein 2 viikkoa tammikuusta vapaalla. Ja mulla tuli tammikuusta sinne 139. Joo, tässä kuussa on 29,5 Tuulensuu. 3 päivää. Tosiaan tulla keskiviikkona 7-2 hommissa ja kotiin pari tuntia ottaa torppua 8:30 illalla eikä alle pesuihin ja Liinalta päästiin sieltä ja siitä hallille vietään autot siitä työmaalta suoraan. Joo, 11 aikaa lähdin siitä sitten kiinni, silloin suoraan sähköön. No joo, silloin ihan hyvin, se voi katkesta tosi nopeasti kuin Ville.
Keskustori. Nyt vähän tilanteen nauhoitus, mutta tietää, että se jatkuu se muutaman viikon tasatemppua. Joo, tietää se, että siellä on vähintään viikonloppu tässä kuussa tulossa. Valkeakoskella pahvitehtaalla. Käytännössä ihan vasta niin lämpölyttäinen kattorakenteet. Immunoidaan sellaista pahvittelua, niin paljon se on hyvää tulipalvelusta. Sieltä ihan varmasti joku viikonloppu tulee tässä lähiaikoina. Ensimmäinen ja ainoinen tommonen peikkapeli, joka on ikinä pelannut. Leikka 4. Joo, ei se kauhean sitä ollaan Kirsi on Koskipuisto. 40 tuntia mua edellä siitä. Joo, se on ihan jees. Laitetaan eli mokkaloja. Ja aina siis siinä on justiinsa perustottakai katanalla viipaloja, että siinä saa nelikokisia jousipyssyjä ja jotain pommeja ja näytöksiä heittävää se. Joo, ja sitten siinä on vähän sellainen, siinä on mahdollista myöskin sniikkailla ja piiloutua tälleen. Ei niin kuin piilosta niin kuin silleen nuolista tai sitten sä voit frontata näitä suoraan. Siinä jos sä pääsit lähettyä niitä sillä, että niiden jousiampujat ei näe sua, niin se saattaa tarkoittaa vaan, että sä voit haastaa stand-offiin. Joo, että se riippuen skillilevelistä, niin mulla siinä kohtaa, kun saa skillia tarpeeksi pitkällä, niin stand-offissa pystyy suorantaan 3 niistä, niin laittaa heti, jos siinä onnistuu. Siinä on just se Rautatieasema. Railway Station. siinä pystyy pelaamaan pelaajia vastaan. Siinä on just sellainen tietty tarina, mitä se seuraa, että siellä on se pikku tehtäviä siellä ympärillä, niin karttaa, mitä voi löytää eri mistäkin alueelta. Ja silloin ei ole pakko vaan suoraan vähän sitä tehtävää, että saa tarinaa eteenpäin. Tulli.